Mitäs nyt tapahtuu? Mutta ennen kaikkea minä... Hei, rauhoitu! Minä! Rauhoitu! Minä! Mitä ihmettä? Pähkinä! Sä olet pähkinä! Me ollaan pähkinöitä! Pähkinä! Ai en saa leikkiä, kun sä mua kielät, voin sanoa, että ei! Se ei voi käydä, ei! Ai on mä lapsi vaan, no siihen sulle vastaan, et kiitos vaan! Kiitti paljon vaan! Siis jos sä haluut kaltaiseni olla vaan, niin muista tää, sä oot kuin mä kun sua lapsettaa! Mä olen pähkinä! Sä olet pähkinä! Me ollaan pähkinöitä! Mutta ei tässä hätää! Pähkinä! Kypärät ei kestä tätä rockerollia! Kaalina, tee jotain! Kaalina! Tuo oli viimeinen pisara! Neptunus, minä käsken! Tässä on lisä. On paras häipyä täältä! Katsokaa, tuo velho pelasti meidät! Toisaalta hölmö!